Näin syntyi Discomato Dance. Näin Discomato alkoi, kanavan inspiraatio lähti siitä, kun Discomato tuli käymään meillä ja alkoi laulaa tai tanssimaan ja se. Noniin, haastattelemme nytten itse. Nyt me ollaan täällä. Tai Menikö se pauselle? Ne istuu täällä tässä penkillä. En ainakin. Ei anna. Onks? on. Toi taisi justiinsa epäonnistua toi meidän pääotoksen kuvaaminen, että tällaista. Tää on nyt 10. kerta, kun me yritetään sitä. Ja tää on tosi turhauttavaa. Pitää aina yrittää uudelleen. Ja Discomadolla on omia mielipiteitäkin. Hei vittu. Ups, se meni katolle. Noniin, Joo, moi. moi. Näemme nytten lavasteita tekevän jonkun tyypin. Terve. Sitten varakuvaajan. Terve. Ja sitten musiikin tekijät. No terve! ei Jaakko sitä tee sitä. No ei se tee sitä musiikkia, vaan se hoitaa sitä tai jotakin. Voiko sä auttaa? Joku harava, mä en saa Mä voin ottaa sen sieltä. Juttit ottamassa. tällaisia vastoinkäymisiä päivittäin. Joo. Joo, hyvä. Noin.